Terve vaan, mä oon Mikko. Tästä lähtee viikon vaellus Urho-Kekkosen kansallispuisto. Tässä ollaan kiilopäältä jo lähdetty ja ensimmäiset kilsat on pikkuhiljaa takana päin ja meininki alkaa olemaan pikkuhiljaa koholla. Kuten näkyy, mitään hirveätä ruuhkaa täällä ei tällä hetkellä ole. Tällä hetkellä on 26. päivä, 8. ja keskiviikko. Hyvinkin rauhallista ja rentouttavaa kävelyä tähän mennessä. Tervetuloa mukaan matkaan. Vähän synkkää meinaa olla ja rupeaa tää tuuli vähän puskemaan kyllä ja sen verran joutui pistämään takkia kiinni, mutta ei nyt onneksi vesi saa sitten vielä tulla. Tämä on tosiaan ensimmäinen kerta, kun mä täällä puistossa olen, joten yrittelen tässä tutkiskella paikkoja ja tutustua, että mitä täällä löytyy. On sen verran tullut kaikkia karttoja ja YouTubea seurattu, että nyt odottaa innolla, että koska ne maisemat oikein avautuu eteen, mutta ei vielä, malttia pitää olla. Hirveä semmonen lähtöfiilis päällä ja hinku vetää nopeata vauhtia, mutta helposti sitä ekana päivänä rupee sitten liikaa innostumaan ja rupee sitten jalka painamaan seuraavina päivänä, niin pitää yrittää vähän taukojakin tässä pitää. Tuli tuossa jo ensimmäinen onnistuminen oikein. Mulla ei ole tosiaan mitään GPS:ää mukana eikä tollasia, että mulla on ainoastaan paperikartta, minkä mukaan mä tässä pelaan. Ja kävelin tuossa justiin jäitä huipun taakse, niin tätä mönkkäriuraa tulemaan se varsinainen kävelyreitti tuli tätä samaa mönkkäriuraa tuossa. Ja tarkoitus oli tosiaan, että mä menen tänne Rautulammille, koukkaan siitä sitten tänne oikealle ja lähden siitä sitten tonne Hikeojaa pitkin alas ja seurailin sitten mönkkäriuraa, kun ne meni vierekkäin siinä, kun oli helpompi kävellä, niin nyt kävi näin, että se on tosiaan se tupa tuolla alhaalla ja Rautulampi jäi sinne. Mä tulin nyt tälle toiselle huipulle ja menen nyt sitten tätä pitkin, mutta eipä siinä mitään sitten. Tuli väärälle huipulle ja tupa jäi tonne alas ja Rautulampin ohitettiin näköjään täältä korkeammalta, mutta ei se mitään. Oikeastaan se tää vähän niinku oikasi hyvällä tavalla, mutta pitää tosiaan näköjään olla varovainen, että ei jää seuraamaan mönkkäriuraa tai kelkkareittejä, vaan kattoo tosissaan, että mistä se menee se kävelyreitti, mitä pitkin pitää mennä. Tuolla se tupa näköjään se näkyy kaukana. Ei mitään. Näistä oppia aina rupesin vaan kattelemaan, että korkeuskäppyrät näyttää vähän siltä, että ei pitäisi olla enempää nousua, mutta menee se näinkin. Okei, ruvetaan lähestyä taas puurajaa. Laskeudutaan täältä tänne Hikiojan suuntaan. Ja tossa menee näköjään jonkinlainen mönkkäriura. Tässä menee joku polku. En tiedä, onko tää porojen tekemä sitten vai onko tää joku ihan ihmisten polku. Aurinko hellii vieläkin mukavasti, vaikka piti sateita tulla, että osui aika nasevasti meikäläiselle. Ajattelin laskea tuo Hikiojaa pitkin vielä alas asti ja siellä pitäisi olla jonkinlainen nuotiopaikka ja laavo, niin laitan varmaan sinne sitten camping pystyyn. Ai että kyllä nyt
maisemat alkaa pikkuhiljaa. Kovin on hiljainen toi hikioja nyt. Ikään vielä on vuodetettu tarpeeksi tälle reissu. Huomenta vaan. Tällä yö saatiin nukuttua. Nyt on heräilty ja laitettu tässä vähän aamupalaa notskilla ja kuten näkyy, niin hieman sateinen keeli. Pääsi vähän toi sade yöllä tulemaan päälle ja oli pikku kuureen. Telttakangas oli aivan jäässä aamulla. Oli vähän ajatuksena, että tänään olisi Luirolle asti kävellyt ja jopa käyn ehkä siellä huipulla, mutta jos tosiaan keli on tämmönen, niin sinne on ehkä vähän turha lähteä kaahimaan. Aika harmaalta ja synkältä näyttää, mutta toivotaan, että se rupeaa sitä kirkastumaan. Seuraavaksi ruvetaan purkamaan leiriä ja lähdetään jatkaa eteenpäin. No niin, ei muuta kuin tuiskukurua kohti. Pieni vesisade, mutta ei haittaa. Mä olin tossa taas vähän ihmeissä, niinku haarautu polku. Täällä ei ole tosiaan mitään kylttejä tuolla haarauskohdissa. Ja mä luulin, että tämä on edelleen sama Suomujoki. Odotin vaan, että koska tästä pitäisi kääntyä, mutta ilmeisesti mennään sitä vartta jo kohti. Ja vielä edessäpäin näkyy jo tuiskukurun. Tuiskupäät tuo. Vettä ei saada toistaiseksi, mutta märkää kyllä on. Tämähän meinaa mennä vaan kiipeilyksi. Vielä päästään tänne harjun päälle katselemaan maisemia. Ja tässä on tällainen oikein kunnon kirkasvetinen puro. Mä oon nyt vähän miettinyt, että pitäisikö tuota suodattaa tuota vettä, kun täällä on niitä sopuleita ollut paljon. Ja ainakin mitä Suomessa kirjoitellaan, niin joku on saanut vatsatautia ja kuumetta. Tähän mennessä mä oon vielä hörppinyt ihan suoraan, ainakin virtaavasta vesistä, mutta ehkä sitä voi suodatellakin. Mulla on vaan sellainen suodatin, josta jää vähän semmonen muovinen maku, niin ei sen takia huittaisi hirveästi, mutta kyllä kai sitä pitäisi. Täällä on tosiaan jonkun verran näitä tällaisia huoltamattomia. En tiedä, onko nämä oikein vanhoja vai onko joku nämä vaan väsännyt tänne, mutta matkan varrelta tosiaan on muutama tämmönen hieno paikka pongattu ja ihan tunnelmallinen paikka. Vielä tässä on ihan hauska ajatella, että kuka tässä on istuskellut ja pitänyt nuotiota sinne hyvä, mutta mä taidan ne ainakin olla seuraava. En ehkä nuotiota laita, mutta jotakin evästä pitää välillä vähän haukata. Mä oon vielä yhtäkään kunnon taukoa tässä pitänyt ja keli näyttäisi toivon mukaan vähän kirkastuvan tuolta. Niin mikäs siinä? Tää on pikku paussi ja toivotaan, että keli kirkastuu. Päästä ehkä solkista tänään. Tosiaan joka aamulle pistän yhden tommosen poretabletin ja
En tiedä auttaako oikeesti mitään, mutta ainakin jonkinlaista placeboa, jos ei muuta. Ajattelin, että vähän palauttaisi ja saisi niitä vitamiineja kiekko, voi jäädä ne retkiruuan takia vähän heikoille, mutta onpa ainakin jotakin otettu, jos ei muuta. Sieltä se aurinko kurkkii pikkuhiljaa pilven välistä ja rupeaa varmaan kohta lämmittämään, niin tästähän tulee oikein kiva päivä vielä. No niin, eli ollaan saavuttu tänne Tuiskukurun autiotuvalle ja tällä hetkellä mä oon täällä nyt yksin. Justiin tossa oli joku pariskunta ja sitten kaksi kaverusta, jotka lähti ennen muotosta ja ilmeisesti kuulopuheitten mukaan voi olla aika kova ryysis tuolla luirolla. Mä sain tossa justiin vähän akkua ladattua ja hörpin tossa kahvia ja vähän välipalaa, niin lähdetään kävelemään luiroa kohti ja katsotaan minkälainen ruuhka siellä on. Mä taidan vetästä luiralle vaan teltan ja lepäillä loppuillaan siinä ja huomenna aamusta sitten käydä sokosti huipulle, jos vaan kelit antaa myötä. Vee tuntuu vähän selässä ja tää rinkka painaa tätä hartioita, että tiedä pitääkö vähän säätöjä katsoa uudestaan. Mikä? Tämmöstä tunturikoivikkoa tää on. Aika kivikkoinen tämä Tuiskukurulta luiralle pätkä ja tosiaan tällaista pientä nousua on koko ajan. Kohta ruveta ehkä vajaa puoli välissä olemaan. Löytyy tämmönen ihan rauhallinenkin paikka tästä Luirojärven rannalta. Täällä tää. Vähän täällä syrjässä kyllä. Pitää kahlata joen yrittä. Siitä on näköjään se silta, mikä sinne on tehty. Niin se on toisella rannalla, sitä ei ole laitettu ylittää ollenkaan, niin meni taas kahluuhommiksi. Näillä kengillä se on oikein maukasta, mutta siinä on heti notskipaikkaa takana ja luiron saunat, mutta vähän epäilen, että ei tarvitse kyllä sinne saunaan yrittää. Huomenta. Tässä lähdetään nyt juurikin täältä Lankojärveltä ja yö tuli nukuttua tosiaan tossa Hiltonissa, eli siellä oli kyllä yllättävän vähän porukkaa tällä hetkellä, että telttailijoita oli jonkun verran ja suuri osa jäi heti siihen ulos ja meitä oli tuvassa 4 henkeä. Siellä oli kyllä vähän paremmat unet kuin ensimmäisenä yönä. Ekana yönä menisin aivan jäätyä sinne mun makuupussiin. Kyllä tossa nyt teki, kun piti vähän tuuletusaukkoa auki, niin yöllä tuli aikamoinen kylmyys sieltä ihan tonne tupaankin, mutta paljon paremmin mä nyt sain nukuttua kuin ekana yönä kuitenkin. Nyt jatketaan tosiaan Lankojärveltä Sarviojan suuntaa. Mä kerkisin tossa eilen illalla käydä. Mä meinasin lähteä vaan pienelle lenkille, mutta
kiipesin melkein sokosti huipulle asti kameran jätin lataukseen, joten siitä ei tullut muuta kuin muutama kuva kännykkää, mutta ehkä mä voin ne tähän laittaa. Ja tähän kyllä kiipeillä vielä tunturiin. Laitan sieltä Sarviojalta sitten nousemaan ylös ja mennään huippuja pitkin katsomaan Lumikuruja. Sitten siitä katsomaan Pirun porttia ja Paratiisikuruja lisäksi. Täällä on vähän mielenkiintoiset maastot. Päässyt vähän huonoon kuntaan. Pitkospuut täällä. En aivan ehtinyt tuossa kuvaamaan, mutta tuossa oli tosi hieno aamukaste ja semmoinen kunnon aamuusva nousi ja peitti tämän koko paikan. Sitten se hienosti vetäytyi tuosta luiran ylitte tonne ja näkyi hienosti toiselta puolelta aurinko paistoi ja toisella puolella oli edelleen kunnon usva. Tosi hienon näköistä. Vieläkin tällä näkyy vähän tämä aamukaste luonnossa, mutta todella hyvältä näyttää kelien puolesta. Täällä alkaa tosiaan ruska niin kuin ihan pikkusen vasta näkymään, eli vähän on keltaista lehteä puissa ja ötökät rupeaa olemaan pikkuhiljaa kadonnut. Niin kuin näkyy, niin jo pakkaset on tullut pikkuhiljaa tänne päälle. Ja kyllä viime yökin oli tosi kylmä. Ja nyt on ehkä tämän niin kuin tällainen kohokohta saavutettu tälle reissuun ja rupeaa pikkuhiljaa kääntyä niin kuin kotia kohti taas takaisin Kilpäälle, mutta ei voi kyllä yhtään sanoa, että harmittaa. Se on ollut tosi hieno nähdä näitä maisemia täällä ja paljon on vielä edessä ja vielä tunturia vallotetaan ja muuta, mutta tavallaan pikkasen sellainen, en tiedä onko vähän semmoinen haikea syksy fiilis nyt, kun pääsee tavallaan se, mitä on kauan aikaa suunnitellut ja odottanut, niin rupeaa niin kuin kääntymään kotiin päin, mutta ei mitään, nautitaan vielä matkasta ja katsotaan vielä, mitä löydetään tuosta eteenpäin. Kohta käännetään tuosta vasemmalle, ei mennä sokostille tosiaan enää, vai sitten lähtee toinen polku eteenpäin ja lähdetään katselemaan Raapparan kammia seuraavaksi. Siellä se sokosti siintää. Oikein mahtavat maisemat kyllä. Ja mikä ilma vielä. Täällä aamusta kun lähtee vielä kävelemään, niin on tosi, tosi hiljaista täällä polkujen päällä, että ei ole vielä ihmisiä hirveästi liikkeellä. Siinä on Raappanan kammi. Tosiaan tässä ollaan Raappanan kammilla. En ole aikaisemmin näitä kammeja nähnyt oikeastansa, niin tämä oli ainakin mulle tosi hieno kokemus. Jotenkin tekisi mieli jäädä melkein jopa yöksi tänne, vaikka ei nyt viitti ihan viereen jäädä siihen luidolle kuitenkaan, mutta jotenkin kiehtoo toi, että tässä on tommonen pieni takka oikein muurehtu ja savupiippu siellä, mutta aika kosteita tuntuu olevan sisällä, että tuskin siellä ihan hetkeen on ketään ollut yöt. Jotenkin tosi sympaattinen pikkupaikka tämä. Tässä on heti varsinainen luira sitten takana ja hieno nuotiopaikka. Täällä kyllä viihtyisi ehkä seuraavalla reissulla sitten. Katsotaan mitä keksitään. Ihan pieni evästauku tässä nyt vai. Lähdetään sitten jatkamaan.
Siinä on vielä yksi laavu tulossa, niin ehkä siinä sitten vähän enempi jotakin syötävää ja sitten lähdetään nousemaan tunturiin. Täältä löytyy aika hieno hyyssi. Tuvalli tuossa ainakin pelaa. Tätä täältä olla niin lahannut paikka, että tätä ei edes huoleta enää. Nimittäin puulautakin aivan tyhjä, että tänne on enää tuotu ollenkaan. Eipä silti, kyllähän tästä nyt maasta löytyy puuta sen verran, että täällä pystyisi niinku yksinään kiven olemaan, että saa vähän polttopuuta ja notskia pitää. Siinä taitaa ollakin näköjään jonkun projektipuu. Saattaa olla, että tätä ei enää huoleta, että se nyt maatuuste tuo. Sääli. Tässä alkaa tosissaan se taas päivä lämmittämään ja ei tuule yhtään. Aurinko rupeaa nousemaan vaan korkeammalle. Piti ottaa jo välipaita tuolta pois. Mutta onhan tää nyt aivan mielettömän hieno. Ei näihin maisemiin vaan kyllästy mitenkään. Tossa oli joku poronerottelualue ja poromiehillä oli siinä muutama hieno uusi tupa ja olisi näitäkin porukkaakin paikalla. Justi pääsin nautiskelemaan siinä ennen niitä tupia, että on ollut kiva kävellä tänään, kun on ollut ihan kuivat kengät ja kuivat sukat, niin se tuli kun tilauksesta tietenkin siihen heti suon pätkä, mikä piti mennä ylittäin. Siinähän ne kastui taas saman tien, että nyt sinne muutama kilometri tuli kuitenkin alla. Kiitollisena saa olla siitäkin. Nämä ne pitää kuitenkin kengät kastella joen ylitystä. Siinä on vielä joku hieno suo heti perässä. Katsotaan mitä tästä tulee. Mulla on tosiaan kenkinä ihan polkujuoksukengät ja tällaiset varvassukat. Niin se on ainut mitä mulla on tällä hetkellä mukana. Se on mentävä näille. Näköisesti kastetaan kuitenkin. Ja näin. Ei peräntä tarvitse ujostella ja onneksi kuivuu suhteellisen nopeasti siitä sitten. Katsotaan mitä täältä löytyy sitten. Jonkinlainen ura näyttäisi olla. Ei tarvitse ainakaan enää pelätä kastumista, jos jotakin hyvää. Täällä voisi olla vähän enemmänkin vettä, tai ainakin on ollut. No niin, suunnistin tuossa vähän harhaa.
menisi mennyt pitkäksi ja nyt käännin takaisinpäin. Ja tässä oli tällainen joku polku, tätä ei ollut ainakaan mun kartassa, mutta eiköhän tästä päästä kuitenkin oikeaan suuntaan tuntuisi mennä. Tuntuisi päästä tonne. No, tässä katsoa mitä täällä on. Mä ajalle tultiin. Täytyy ottaa pikku paussi tässä ja ottaa vähän evästä ja sitten päästään viimein tuonne tunturia kohti. Joo, se olisi tämän päivän suurherkut nyt ennen tunturihuiput. Tuossa tommonen pasta carbonara ja vähän tonnikalaa sekaan. En ole ikinä testannut, en tiedä mitä tästä tulee. Ainakin rento päivä. Paljon savua ja vähän liekkiä, niin kuin aina. Tämän jälkeen tosiaan lähdetään tuosta pudon reunaa tuonne tunturin ylös. Hyvä kerätä vähän voimia ja saada pikkasen ravintoa, mutta ei vitti saa vähkyynsä itteensä syö. Pistin tällaista Hardsportin palautusjuomaa tai sellaista, miksikä sitä nyt sanotaan, että pitäisi niinku juoksua varten palauttaa, onko se jotenkin elektrolyyttejä tai jotain. Tuohon veteen, mutta oli sen verran vilposta, että se ei oikein tykännyt sekoittaa. Sinne jäi tällaiset kikkareet pohjalle, mutta no, kaipa ne siitä sitten sulaa ajan kanssa. Ruoka siellä valmistuu. Ei että kun tulee hyvä. No joo. Katsotaan vähän reittiä tämän päivän osalta. Elikkä tänään tuolta Luirolta lähdettiin. Mentiin tuosta sitten Rappanan kammille. Sitten mentiin tätä vasemman puolesta haaraa täältä suoraan ja tossa oli se suoylitys. Näin mä siitä kohtaa, mun olisi pitänyt jatkaa tätä joen reunaa. Olisi päästy suoraan tänne, mutta mä menin vahingossa siitä suoraan edelleen ylitte. Mä jatkoin tänne asti, josta mä palasin nyt sitten tästä tänne Pälkkimäajan laavulle. Ja tossa meni polku, mitä ei ole merkattu ollenkaan. Nyt olisi tarkoitus tosiaan sitten lähteä tätä Pälkkimäajan reunaa tästä ylös aina tänne huipulle asti. Tästä lähdetään lumipäätä Lumikudun reunalle. Sieltä mennään Ukselmapään täältä itäpuolelta ja käydään katsomassa Pirun porttia. Ja siitä Paratiisikuruun laskeudutaan siitä alas. Siitä olisi tarkoitus mennä sitten aina Sarviojalle. Siellä sitten seuraava yö. Lähdetään skäppäin.
saattaa havaita, niin tämä ihan turhaan varmaan paratiisiksi on nimetty. Sopivasti just tirakoilee aurinko tuolta. Ja tuo on niin sininen vesi tossa, että aivan mielettömän hieno. En edes aluksi tiennyt, että täällä on tämmönen vesiputoussysteemikin. Tästä oli siellä loppurutistus ja kämpälle lepäämään, että rupeaa olemaan kyllä noitten huiputusten jälkeen jalat aika hapoit. Käyn tästä peseen naamaa ja sitten lähdetään etsiä ikään. Saisi nähdä, päästäänkö kahluun hommiin tai vähän tällaista jojoa tai että mennään ylös ja alas vuorotellen. Mä oon nyt siis laskeutumassa tältä paratiisikurusta alaspäin. Ja paratiisikurussa oli yllättävän vähän porukkaakin, mutta muuten täällä on ollut hyvin hiljaista tänään. Ei tosiaan hirveästi pystynyt mitään tarinoita kertoo siellä ylhäällä, siellä oli niin kova tuuli, että hyvä kun itse kuulin enää mitään. Nyt rämmitään tästä ylitteen ja ilmeisesti tuolla toisella puolella jatkuu sitten. Katsotaan, miten me tästä päästäs. Noin vaan. Näitä maisemia ei pysty kyllä moittimaan. Joo, tässä alkaa olla semmonen kilometrin luokkaa enää tälle päivää taivalta Sarviojalle ja kyllä nyt niinku huomaa, että rupeaa olemaan oikeesti jalat jo aika loppuun. Vähän raskas päivä oli noin huiput ylittää ja sitten vielä se eilinen tuntuu, kun tuli käytyä siellä Sokostilla vähän kiipeilemässä, niin vähän rupeaa niinku rakot tuntuu tässä toisessa jalassa ja tämä kyllä hapottaa siihen malle, että nyt on joutunut viimeisen 4 kilsan aikana pitämään jo pari taukoa. Kyllä se vaan peransa vaatii, mutta olihan se sen arvosta ihan täysin. Ihan mahtavat maismat. Katsotaan mitä Sarvioilla tarjoilee ja pakko melkein yrittää päästä sinne tupaan yöksi. Oli viime yönäkin niin samperin kylmä, vaikka oltiin tuvassa. Aika paharasti olisi mennyt nyt teltta. Ei niinku yleensä viihdy hyvin teltassa, mutta nyt on toi
makuupussivalinta saat tulemaan tällä kertaa sen verran surkea, että ei huvittaisi palella enää toista yhtä ulkona. Katsotaas mitä tämä polku tarjoaa. Saavutaan tänne Sarvijoelle. Käydään kattoo onko siellä kuinka paljon porukkaa. Hiljaiselta ainakin toistaiseksi vaikuttaisi. Tässä on vielä tämmönen pieni asia, että pitäisi päästä ton yli. Tää olisi nyt mukavasti kuiva kengät, niin ei viittisi sitä käppilä. Katsotaan miten käy. James Bondiksi tää menee, mutta katsotaan. Jaha, jaha. Heilu ikävästi nää hiottas. Jappas kuule. Toistaiseksi kuivana vielä. Oi, noin vaan. Notskipaikka tyhjä. Pihapiirissä hiljaa. Hiljaiselta näyttää. Tää tupa on tyhjänä ja tää nyt hirveesti varmaan näe tästä kameran surkeasta valosta johtuen, mutta tämmönen pikkunen koppero. Tässä on pari laveria. Kyllä mä ajattelin jäädä tänne yksi. Tuossa on ihan kivat takkasysteemit, mutta ei täällä hirveesti tarvitse kyllä lämpiä pitää. Joo, päästiin Sarvijoelle asti ja täällä ei ole ketään muuta kuin minä. Ajattelin laittaa tässä vähän kahvivettä ja lepäillä nyt pikkasen aikaa. Kyllä jalat on niin kuin aivan loppu. Tässä vähän karttaa tutkii ja näyttää, että tuosta lähtisi tupaan tuossa takana. Niin tuosta lähtisi tupaan vierestä vielä yhdelle huipulle tollanen polku ja niin, että pitäisikö käydä ilman rinkkaa siellä vähän katselemassa, mutta taitaa olla jalat niin loppu nyt tällä hetkellä, että ei vitti lähteä rääkkäämään enää itsensä enemmän, mutta mä vaan nautiskelen tässä ennen vähän aikaa vaan notskilla istumisesta ja katselen maisemia ja kuuntelen vähän puron solina. Teen sitten huomiselle vähän uusia reissusuunnitelmia. Tästä se pikkuhiljaa kääntyy väkisin takaisin kiilo päälle. On toki nyt tavallaan se jo tämä päivä tultu vähän niin kuin takaisinpäin, mutta nyt ruvetaan tämän jälkeen kaartamaan sitten enemmän takaisin Suomujoen suuntaan ja siitä sitten taas länttä kohti. On kyllä ollut jotenkin niin hieno päivä kaiken kaikkiaan, ihan mahtavat maisemat. Sitä mä oon hokenut varmaan tässä koko ajan. Todella upeat maisemat. On ollut semmonen oikein
vaeltamisen iloja. Hyvin rauhassa on kuitenkin loppuviimein saanut kulkea, vaikka en ollut tämä koronavuosia paljon ihmisiä liikkeellä, niin nyt on sattunut kyllä ainakin meikäläisen polut olemaan hyvinkin niin avoin. Tähän kämpälle me jää joka tapauksessa yöksi, mutta katsotaan vielä mitä tässä keksisi, jos tässä kävisi lähellä vähän käveleskelemässä vielä ja venyttelemässä jalkoja tai lepäisikö tässä sitten vain nuotion ääressä loppuun. Ihan tällaisella vanhalla trangilla mä oon nyt nuotiolla lämmitellyt kaikki ruuat ja juomat. Kävi semmonen juttu tossa, kun olin tulossa. Mulla oli varattuna trangia varten niin kuin sinolia, semmonen pieni puteli, mistä saa aina annostella sitten tuonne keittimeen. Mutta sitten ekana iltana tässä huomasin, kun rupesin purkamaan tavaroita, että puteli oli auki ja siellä ei ollut tippaakaan enää sisällä. Eli se oli ilmeisesti bussimatkan aikana, koska siihen asti se on ollut mulla käsittelyssä se rinkka ja se on ollut kyllä kiinni. Niin, jossakin kohtaa kuitenkin tuossa matkalla, niin se oli tyhjentynyt. Eipä ole polttoainetta enää, eli ei tarvitse retkikeittimellä tehdä mitään, mutta onneksi oli tämä vaihtoehto tossa. No niin, kahvit on hörpätty. Mä oon tällä reissulla yrittänyt jotenkin panostaa siihen, että osaisi rauhoittua vähän ja nauttia tilanteesta ja pysähtyä ja nautiskelemaan tuolla luonnossa. Niin luonteelta niin mä oon semmonen vähän yliaktiivinen, pitäisi jatkuvasti suorittaa ja olla menossa. Ja mä en oikein osaa sillä lailla vaan istahtaa alas ja olla. Jotenkin periytynyt vanhemmilta, että on aina ollut semmonen, että pitää tehdä ja suorittaa. Nyt on ollut kiva tällä reissulla sillä lailla oikein. Välillä on huomannut itsekin siihen, että on niinku hyvin malttavaton. Sitten kun pitäisi niinku pääsee niinku nytkin tänne leiripaikalle ja tänne istuu alas, niin tosi vaikea olla tekemättä mitään. Pitäisi jatkuvasti olla jotakin tekemistä, häsäämistä ja menossa jonnekin. Niin nyt mä oon yrittänyt pakottaa itteni justiin tällaiseen tilanteeseen, että rauhassa hengitellään, ollaan vaan ja katsellaan maisemia. Hiljennytään ja kuunnellaan luonnon ääniä. Ja yritetään vaan nauttia niin kuin sitä hetkestä. Se on ollut yllättävän vaikeaa välillä. Nytkin musta tuntuu, mä oon lähtenyt 9 tänään vaeltaan ja kello on nyt 5. Mä oon niin työpäivän verran melkein ollut tuolla kävelemässä. Enkä mä tossa hirveästi, kun kävelinkin, niin mä pidin sellaisia 5 minuutin taukoja muutaman siinä. Ja mulla on sellainen hirveä drive, tiedätkö, päällä, että kun kävelet tuolla noin ja tulee joku mäki, niin sitten mä haluan vetää sen mäen ylös asti. Mä en halua niin kuin lopettaa sitä puoleen väliin. Enkä mä halua istua alas, vaan mulla on semmonen van drive päällä, että nyt vedetään tää mäki ylös ja sitten kun se on suoritettu, niin sitten vasta saa niin kuin levähtää ja istua alle. Ja kun mä pääsin mäen ylös, niin sitten mulla tuli, että no, mä haluan nyt seuraavaksi tutkia sen paikan, mihin mä lähden seuraavaksi. Että missä se lumikuru on, nyt mä lähden etsiä siitä. Sitten mä lähden vaan kävelemään sinne päin. Rupaa jo jalkojakin kolottaa, mutta silti mulla on semmoinen, että pakko mennä. Sitten joutuu jo pakosti huutaa vähän pieltä itselle pilliin, että nyt pitää vähän ottaa iisistä välillä. Ja kyllä nyt tällä reissulla on muutaman kerran saanut kitteliä pakotettua siihen. Ja on se tehnyt tosi hyvä. Niin kuin myös vaeltamisen kannalta, mutta muutenkin sillä, että tekee ihan hyvää välillä vähän ottaa iisemmin ja relata. Varsinkin täällä luonnossa, kun ollaan, niin pitäisi sopii unohtaa se kello, aikataulut ja se kiire, että stressi. Tuntuu, että on nykypäivänä vähän liikaa sitä. Nytkään ei ole mihinkään kiire, voi vaan rauhassa istua tässä. Puhelinta ei tarvitse räplätä, koska ei ole mitään kenttää, niin turha odottaa, että tulisi mitään semmoista.
tavallaan ahdistavaa, mutta todella hyvä asia mun mielestä. Näin sen pitäisi ollakin välillä. Tämä on tosiaan meikäläisen ensimmäinen video. Ei varmasti laadultaan mitenkään paras. Ja mä en oikein osaa vieläkään puhua kameralle, niin kuin olette huomannut. Mä vilkuilen kaiken aikaa muualle näin. Mutta ei se mitään, älkää tuomitko. Kyllä mä tässä pikkuhiljaa kehityn. Yritän katsoa, mä en tiedä oikein että tästä kuvanlaadusta ja äänenlaadusta ja tälleen, niin jostakin se on aloitettava, niin mä lähden sitten kehittämään tästä toivon mukaan parempia hommia. Tällaisten vaellusvideoiden lisäksi mä ajattelin, että toinen rakas harrastus on toi moottoripyöräily, niin mä teen ehkä sellaisia moottoripyöräilymatkaa. Huomenta vaan. Se olisi 4. päivä. Lähdetään justiin Sarvioajan autiotuvalta jatkamaan ja tosiaan Kiilopäätä kohti. Seuraava rasti olisi edetä tästä tonne Suomujoen varteen ja siinä on semmonen pieni pätkä, missä ei ole minkälaista polkua niinkään karttaa merkitty ja lähdetään katsoa, että näkyykö sieltä jotenkin hyvää reittiä vai mennäänkö sitten tunturin ylitte siitä. Aika soiselta näytti kartan mukaan se alue siinä, niin katsotaan vähän sen mukaan sitten, että mitä löytyy. Todennäköisesti mennään siitä tunturin reunaa pitkin ylitte ja näytti, että siinä ei mitään hirveitä korkeuskäyriä ole, niin rauhallisesti siitä nousee, niin varmaan oikaisee pikkasen ja säilyy jalat suht kuivana. Onhan siinä sitten se yksi joen ylitys vielä välissä, niin katsotaan miten siitä päästään. Keli on tosiaan upea taas. Mahtavasti osu. Yö oli hyvinkin lämmin, nyt tuolla tuvassa poltettiin muutama klapi siinä kaminassa ennen kuin ruvettiin nukkumaan ja siinä oli 3 muuta vaeltajaa, jotka oli jo viikon verran täällä kiertänyt. Ja tosi hyvin sai viimeinkin nukuttua, että paras yö tähän mennessä ja ei tarvinnut palella yhtään. Tämä näyttää olevan tällaista aika hyvää tässä niin kuin mönkkäriura samassa ja tällaista hiekkakangasta, niin mukavaa käveltävää. Rupee rakot kyllä pikkuhiljaa painamaan jalassa, että eilisen aikana oli tullut toiseen jalkaan. Se tunturissa kävely vissiin vähän otti tonne varpaitten reunaan, niin pientä rakkoa, mutta ei muuta haittaa. Ei mitään, lähdetään kattoo. Sudenpesästä tulee tuossa seuraavaksi kohta, niin katsotaan minkälainen se on. Suhteellisen siistin näköinen mökki. Kyllä täytyy sanoa, että on kirkasta vettä.
Siinä on jollakin tullut niin kova kiire, että on jäänyt kalsongit siihen tuulettumaan. Varmaan tippunut johonkin tuohon maahan ja ollut kuivaamassa rinkan päällä tai jotakin ja tippunut maahan, ei kun en nostanut sitä siihen. Ihan komea merkki kyllä, ei siinä mitään. Nyt lähdetään ottaa vähän offroadia. Kattelin kartassa suunnilleen, että tästä jostakin olisi hyvä lähteä ylittää ja sitten tosta mennään toiselta puolelta harjun ylittää. Tässä on tämmönen joku vanha notskipaikka, joku polkukin tossa näkyy menevän ja tästä jostakin pääsee ylitteen, niin tuota toiselta puolelta olisi sitten hyvä kytätä paikka, mistä pääsee harjo yli. Katsotaan nyt mitä tästä tulee, tässä on aika jyrkkä heti rinne, että mennään eka tästä pyörimällä alas. Täältä löytyi tämmönen ihan hyvän näköinen kiviröykki, yritetään varovasti tosta hiipiä ylitteen ja katsotaan päästäänkö nyt kuivin vielä. Näin vaan. Loppu polut meikältä siihen, mutta lähdetään tästä katselemaan. Tuolta löytää aika hyvän näköistä tuommoista kurua, niin ehkä siitä päästään sitten tuolta, vaikka lähtee koittamaan vähän tänne yli. No joo, tultiin tästä vähän oikoreittiä ja ollaan tänään lähdetty Sarvioelta, tultu täältä reittiä pitkin tonne ja me tultiin jossakin tässä ylitte. Ja nyt ollaan tultu tähän Viken vihkimälammille. Tästä jatketaan vielä täältä ylitte. Rupes vähän tummuun toi keli, että saa nähdä risauttaako vedet niskaan, niin jatketaan matkaa. No niin, oikein keskellä mettää. Tuossa oli tommonen pieni suoalue, mikä piti ylittää. Siinä oli sellaista aikamoista kivikarikkoa ja muuta. Ja nyt tässä on tää harjun nokka tavallaan, mitä lähdetään tästä ylittämään sitten seuraavaksi. Suhteellisen hyvin tästä pystyy maaston perusteella katselemaan näitä korkeuskäyriä, että missä päin mennä. Vähän pitää olla hajua ilmansuunnasta, että mihinkä päin kulkee, niin ei eksy. Tässä pitäisi olla tuo harjun nokka nyt tuossa. Ja me lähdetään tästä oikein reunaa pitkin siirtymään. Sitten pitäisi olla tämä nokan jälkeen sitten se meidän suomujoki pikkuhiljaa tulee eteen. Sieltä löytyi taas suomujoki. Oli ihan melkoinen seikkailu tästä metsällä. Tuolta harjun läpi tultiin ja mennessä välillä usko loppua tekemiseen, että eikö tää ollekaan tää joki tuu. Vaan hieno joki toi suomujoki. Pieni kiva virta ja täällä on tällainen pieni tuulenvire nyt, niin ei oo ihan niin kuumakaan. Kyllä rupeaa pikkusen niin kuin jäsenissä tuntuu ja tää rinkan kantaminen vaikka paino on aika hyvin jo pudonnutkin. Eväitä on saatu pois, mutta hartiat ja jalat rupeaa kyllä väsymään. Nämä mun polkujuoksukengit nyt tällaisessa maastossa ja mä en ole vielä hirveästi näitä käyttänyt aikaisemmin, niin on vähän sillai hakusassa, tuntuu, että vähän lipsuu jalka ja ei niin kuin kärsi yhtään potkia mihinkään, että jos kiveen kalahtaa, niin aina ottaa tuonne varpaaseen. Vähän vaatii totuttelua kyllä ja pitää vähän katsoa tarkemmin mihin astuu. Tosi kevyet ja mukavat tähän nämä on kävellyt, ei siinä mitään.
taitaa ruveta olemaan Suomujoki ylitettynyt viimeisen kerran tälle reissulle. Ja pystytään tässä pohjoispuolella varmaan tämän aloittamaan. Seuraillaan vielä tuota joen vartta eteenpäin. Ja notskipaikki pitäisi tulla vielä ennen. Ja lähdetään varmaan Lankojärvelle. Vähän ole sanat loppu oikeastaan. Oikein tiedä. Jotenkin seesteinen olo. Odottaa vähän, että pääsee sinne kämpälle, mutta toisaalta harkitaan jo etukäteen. Rupee olemaan tavallaan sen näkemiset nähtynä tältä reissulta. Kerta kaikkiaan hieno reissu. Ei jäädä sitä murehtimaan nyt. Täältä löytyisi tämmönen hieno notskipaikka, mutta eihän täälläkään polttopuita ole. Onhan tietenkin tästä tätä kuivaa puuta vieressä. Mutta Teresi vähän jatkaisi vielä tänne eteenpäin, jos se olisi tuolla virallinen notskipaikka, niin menisi sinne asti. Tässä sitten hierotaan viimeisen päivän suunnitelmia. Ja tosiaan loppui akku siinä aikaisemmin. Keriksin sitten kuitenkin siinä samalla nuotiopaikalla vielä syödä eväät pois. Sitten jatkoin matkaa sieltä Porttikoskelta. Tuli ihan pohjoispuolta Suomujoen vartta ihan alas tänne Lankojärvelle asti. Ja siellä oli aika rankkaakin se maasta välillä, että hyvin sellaista soista. Ja näytti niin kuin vähän kulitulta, että siellä ei hirveästi ollut jälkiä, mutta selvittiin kuitenkin. Nyt mä tässä Lankojärven tuvalla. Tällä hetkellä mä oon yksin vielä tässä autiotuvan puolella. Varaustupa on täynnä. Yksi tyyppi tuossa tuli riippumaton kanssa vielä. Ja sama kaveri, joka oli muuten tuolla Lankojärvellä yhtä aikaa. Lankojärvellä. Sama kaveri, joka oli tuolla Luirojärvellä. Oli pakko tehdä pikku valkea tuohon kamiinaan ja vähän kuivatella vaatteita vielä tässä illasta. Ja vähän noita eväitä kävin läpi, on vähän jäänyt ylimääräistä tuossa, jos niitä saisi vähän aposteltua tässä illan mittaan pois. Niin ei jäisi niin paljon kannettavaa. Huomenna on oikeastaan sitten viimeinen päivä Lankojärveltä Kilpäälle. Se oli 19 kilsaa suunnilleen. Se on aika saman mittainen repäsy, mitä tänään oli. Ja aika suora. Suoraviivainen, helppo reitti. Huomenta. Se olisi viidennen päivän aamu. Lähdetään tästä Lankojärveltä Kilpäälle ja tämä olisi viimeinen etappi tälle reissua. Kello on tosiaan vasta 6:50 aamulla. Ja siinä oli viereisessä varaustuvassa vähän vanhempaa kansaa yöpymässä ja heillä oli sitten herätyskello 6. Siellä ei sitten paljon ääniä säästelty, kun porukka siinä nousi, niin mäkin kun olin nyt tässä tuvassa tällä kertaa. Olin tässä tuvassa tällä kertaa yötä, niin ei siinä kyllä enää itse pystynyt nukkumaan. Mä oon niin herkkä uninen, että oli sitten pakko ruveta siinä itsekin nousemaan ja pakkailemaan tavaroita. Eipä se haittaa. Tässä nyt mukavasti aurinko rupeaa nousemaan ja luontoista herää, niin oikeastaan se ihan virkistävää lähteä tälle aamusta heti. Sinänsä sain nukuttu ihan ok, että lepoa on tullut ja näin, niin mikäs tässä. Lähdetään käppäilemään ja katsotaan rauhassa maisemia ja pidetään vielä taukoa tuolla Rautulammella sitten. Thank you.
tosiaan tonne Rautalammille pitäisi olla semmoinen 7 kilsaa kyltin mukaan, mikä tuolla Lankojärvellä on ja seurailee tällaista hyvinkin tuollaista pientä ojaa tai puroa. Sen verran leviää, ettei sitä pääse ihan hyppäämällä ylittää, mutta tuommoinen pieni vesistö kuitenkin. Kiva kuunnella, kun se tässä solisee samalla, kun tässä kävelee. Rupee toi aurinko nousemaan taivaalle. Ihan mukava. Tää on tällaista mönkkäripolkua, mitä ollaan pääasiassa tultu. Menee tällainen varsinainen polku ja sitten tämä mönkkäri aina tulee välillä, mutta täällä saa olla kyllä varovainen noiden mönkkärin jälkeen kanssa. Jos lähtee niitä uria seuraamaan, niin voi löytää kuitenkin itseänsä jostakin ihan muualta. Kannattaa pysyä näissä patikkaurissa mieluummin. Pääsee vähän varmemmin perille. Tuossa oli kirjoiteltukin Luirolla, että siellä oli joku reitti, joka oli hämännyt ihmisiä paljon ja monesti oli menty hukkaan ja siinä oli joku ohjelappu kirjoitettu aiheesta. Ja alun perin kun lähdettiin tänne, niin oli tarkoitus tai ajatuksena, että viikon verran olisin täällä kävelleskellyt, mutta niin ne suunnitelmat muuttui taas tällä kertaa. Mä olin se ensimmäisen yön siellä teltassa siellä laavulla ja siellä hikiojen alapäässä. Ja kyllä oli yö niin kylmä ja mä olin jotenkin, en tiedä mikä aivopiedä tuli, mutta otin tällaisen kesämakuupussin, untuva pussi kylläkin, mutta oli vähän yllätyksenä, että se ei kyllä pitänyt mitään. Mä oon paljon kesäreissuja sen kanssa tehnyt ja ei oikein ollut yhtään kylmä. Ja mä ajattelin jotenkin, että kyllä siellä vielä pärjää, mutta ei ollut kyllä mitään saumoja. Mä olin aivan jäässä sen ekan yön siellä ja pyörin. Ja sellaisia tunnin pätkiä varmaan nukuin välillä. Ja sen jälkeen mä oonkin nyt ollut tuvissa yötä, vaikka normaalisti mä kyllä suosin omaa majoitetta, mutta kylmyyden takia nyt ei pystynyt. En mitään, silti tuli ihan hyvä reissu ja hyvä koukku tässä tehtyä. Mä näin silti kaikki, mitä mä halusinkin alun perin tulla katsomaan. Ja sain kaiken hienon kokemuksen kyllä, mitä mä nyt tällä kertaa halusinkin. Ja kyllä täällä vielä todella paljon nähtävää on. Tämähän on ihan mielettömän iso tämä puisto. Että varmasti tuli vielä toistakin. Tosi hyvää kokemusta tästä nyt tuli. Ja varsinkin tämä, että kuinka tämä reitistä täällä toimii, mihin kannattaa varautua ja vähän tuota kartan kanssa pelaamista täällä. Tämä ei ole todellakaan mitenkään itsestäänselvyys, niin kuin joku karhun kierros siellä ei voi eksyä, on yksi polku mitä mennään. Ja täällä todellakin nämä kartat ei pidä lähellekään niin tiukasti paikkaansa, eikä täällä ole mitään kylttejä risteyksissä eikä mitään. Että täällä on kyllä hyvä mahi siihen, että kävelee ohitte jostakin risteyksestä. Kuten mullakin pari kertaa tuossa käy. Aina pistä löytää kuitenkin takaisin oman polkunsa ja osaa vähän maastoa lukea, niin kyllä sitä pitää pysyä hereillä, niin kyllä sitä pärjää, ettei nyt sinänsä tarvitse pelätä. Tosiaan tää on nyt mun ensimmäinen video, mitä mä teen ja varmastikin mulla on tällaisia fiboja tässä tullut. Mä epäilen, että äänen kanssa on varmasti ongelmia, kun mulla on toi suuntaava mikrofoni ja mä en oo aina tehnyt kääntää sitä toisinpäin. Toinen on tää kuvaustekniikka, kun mä en oo vielä päässyt oikein näkemään tätä tuotosta, että kuinka pahasti toi kuva heiluu, kun mä kävelen ja tällaista. Niin varmasti tulee tollasia laadullisia juttuja, mutta mä niitä yritän kehittää tässä ja tehdä parempaa jälkeistä aina seuraavalle videolle. Niin pistäkää kommenttia, vinkkejä tulemaan, jos haluatte. Jos tykkäsit videoista, niin pistäkää peukkua ja seuratkaa, jos haluatte lisää tällaisia. Kiitoksia. Näin se rupeaa ympyrä sulkeutumaan. Tuolta Nyppylän päältä lähdettiin silloin ekana päivänä ja mehän kiivettiin tuonne huipulle ja tuosta lähtee hikioja tuolta välistä laskeutumaan tuonne taakse, niin me mentiin niinku tuon huipun kautta ja sieltä
takaa laskeuduttiin tuonne, eli me ei laskeuduttu olekaan tänne Rautulammille siinä. Mutta tuolta huipulta tosiaan ollaan kävelty ja siinä se taas näkyy. Kohta pitäisi ruveta Rautulammin päivätupa näkymään. Joo, olihan siellä Rautalammella kaikki kunnossa, ei siellä mitään näkynyt palaneen ainakaan mun silmiin. Meinasin jo lähteä taas väärälle reitille, kun tässä on aika epäselviä, kun näitä polkuja joka suuntaan on lerialueella. Ja siitä rupesi nousemaan taas tuonne tunturin päälle. Olisi sieltäkin päässyt, mutta koukkaa taas tuolta huippuja pitkin vähän pitempään lenkin. Ajattelin nyt tällä kertaa mieluummin mennä tästä lyhintä. Vaikkakin tuolla on ihan kova nousu edessä kuitenkin. Eli tätä lammen vasenta reunaa seurataan ja tuolla näkyy tunturissa sitten nuo polut tänne ylös. Siinä on hyvä puskeminen vielä. Jotenkin punaista siellä näkyy, että on siellä joku ihminen vissi. Tiedän, onko menossa vai tulossa. Pianpa tuo nähdä. Siitä se lähtisi tuskien taivaan. Pikkuri ei pääsi ylös ja se on siinä sitten. Sitten on enää lasku toiselle puolelle ja köpötteli pois. Kyllä mä siltä ajattelin tuossa nuotiopaikalla vielä vääntää yhdet ruuat ja ottaa iisisti. Ei tässä ole mikään kiire. Piti vielä vähäksi aikaa pysähtyä ja katsella takaisinpäin näitä maisemia. Se hieno paikka toi Rautalampikin vaan. En tiedä oliko se joku saunasysteemi vai mikä se valkoinen teltta oli, aika mielenkiintoisen näköinen, mutta ei siinä näkynyt ihmisiä ympärillä, en jäänyt sitä kyselemään. Tuntuu aika hauskalta ajatella, että joku on niin iso värki muuten vaan sinne roudannut, että jos joku tietää, niin voi kertoa. Se on pari pientä ponnistusta ollut ja vielä olisi vähän matkaa ylös. Lähdetään kattoon sinne. Ihan kohtallaan perillä. Siellä on kiilopäähuippuja. Ihmisiä kiipeillä. Ai vitsi, tää on rikata. Täällä rupeaa tulemaan taas sen verran paljon ihmisiä vastaan, että taidaan lopetella tähän. Otan vielä kuvan tosta, kun päästään perille. Ja muuten tää vaelluspätkä oli tässä. Kiitos, jos jaksoit katsoa loppuun. Ja nähdään ehkä seuraavalla kertaa. Moro!